No niin, terve vuo. Nyt katsottaa tätä, että onko tuue hetki. Annaanko lukko siihen? Justiin saan sen poron. Mitkähän tässä on aina? Aina auki. Kyllä se toimii. Kyllähän se toimii. Hyvin toimii. Nyt on tässä ovi. Nyt vielä se tuuli heikko. Otetaan pois. Tää on syltin tekoa. Vähän se olisi syltin tekoa. Laittava vasara ja naama. Meneehän nyt. No niin. Eto. Naulassa. Kiinni. Mietittäis nyt. Se on hyvä näinpä. Ei. Pannaan se näinpä. Yksi tuosta on reikä. Katomassa naula siihen. Nyt se halakesi. No varmaan se halakee kun keskellä hakkaa. Tää nyt halakee. On nyt selvä, että se halakee. Suotasko se? Sitten vähän alentaa. Näkyykö se siitä? En tiedä näkyykö, mutta elää hakkan pinnon sitä. Eihän tämä nyt. Sitähän minäkin. On se siinä pyssy. Haklataan se. Tuo läpi tuolta. Niin pitkiä nauloja. Elää nyt. Jos sais hakattua paremmin. Nyt se tuli jo läpi ja se on jo tässäkin. Onko se? Oletko tuo jakoavva, en tiedä. Tälle. Saisiko se upon? Ei se pysy kiinni. Otetaan se. Tuosta noin. Hutera tuli kyllä. Käännetään se vielä tuossa. Tää ohuseen keppiin suottiin se. Vähän se. On se aika hutera kyllä. Suoraan sanottu. Aika hutera. Pääsikö tää vielä lyhyt?
Eikä mä nyt kyllä yhtään destä. Kyllä se on aika ruman näköinen. Tuonne päätään nyt. No, se on nyt siinä. Lyöhän se jonnekin. Mutta terve vuo.